Rosana. Vina. Turme. Tuossa se. Tämä matskunen pitäisi olla täällä. Mitä? Laita toi pois. Mitä? Laita toi pois. Tämä matskunen pitäisi olla sulla. No tutkinta kesken. Ai jaa. Oho. Ups. Miten mä luulin, että te olette tällä hetkellä murhaajan perässä, että olette etsinyt sitä kissaa ja koiren kanssa? Sitten yhtäkkiä se löytyi paljon lähempää kuin kukaan olisi uskonut. Siis vittu, mikä lottovoitto. Mitä sä teet? Mitä? Mitä sä teet? Meillä on tämmösiä kalsarikänneitä. Otetaan tommoset. Tämmöset. Tämmöset. Ja ne tömpsyt on tosi hyvää. Huha, hei. Ja huonoa kuntaa. Sä voisit mennä nukkumaan. Kalsarikänneissä on yksi semmoinen juttu. Sulla ei ole vettä välillä. Ei. Äiti kuoli tänään. Jussi kuoli. Kaikki vittu kuoli. Kuka on seuraavana? Kuka? Mä en ole ollut vaan... Joo. Sä voisit mennä nukkumaan. Mut tiesi mikä on tosi hyvä juttu. Mä oon... Todellakaan mene.